Tervetuloa uuteen Kalenterevaus-videoon. Kännissä, jossain vitussa ja varpaan välissä. Mikä tulee 15 jälkeen? 16 luukku. Tuossa. Rusetti. Oho, suklaasaa. Sen takas. Niin 15. 16. No 16. 9, 6. Tuolla on 16. Mikä vittu tämä on? Mikä tämä on? Se on torvi. Onko? Oh. Se missä ostaa ruokaa se torvi. Niin se torni, joka, torvi, joka on siinä. Se on torvi vaan. No se on torvi. Syöpää nämä suklaat tästä hauhaukalantyöstä. Tänään on special episodi. Missä se on se Thunder King? Tossa. Missä? Tossa. Pistä tuohon. Ai tähän. Tähän. Vähän vastaan. Tähän. Vähän oikealle. Tähän. Mä uskalla jäädä siihen kuvaamaan. Tuohon. Vasen. Tähän. Mä uskalla jäädä siihen kuvaamaan sitä. Sua käveliin. Meillä on tuossa. Tänään telotetaan tuo vitun paska. Tai jotain. Tai jopa. Vittu. Ei vittu, meikä on puhelin hukassa. Performed in Vittu. front of live audience. Oi juma. Täjää. Ja Se osuu siihen. mihin se ammut? Tuohon. Ei osunut. Ammutaan. Meillä on onneksi toinen Thunder King. Nyt ammutaan point blank. Pistetään tuonne tuonne. Ja Nyt on käteen siellä laitat tuuhelle tämän vittu. en mä usko. Laita tähän. Kato. Niin pistin. Tuonne. Joo. Joo, tuonne. No nyt se ei syty enää. Mulla on toinen sakari. Se tulee aika pitkä video nyt. Pystyä sinä tuohon. Alright. Mulla vähän kääntiässä. Oota. Tää pitää tarkentaa. Onko tossa lunta? Onko tossa... Mitä vittua? Oota. No niin. Joo.
Avataanpa loput suklaat tästä. No ei täällä kyllä enää mitään ole. Ei, tuossa on suklaa. Eikö se on? Hyvä video.